Moi. Tiesittekö, että lämpötila vaikuttaa voimakkaasti lumikertymän määrään? Esimerkiksi tämä tällä hetkellä noin 10 asteen pakkasessa satanut lumi on jopa 3 kertaa tilavampaa kuin 0 asteessa satanut. Esimerkkinä voisi mainita, että nollakelissä 1 mm sadetta vastaa kutakuinkin 1 cm lunta, mutta jo 10 asteen pakkasella tuo kertymä olisi 3 cm, ja mitä kovemmasta pakkasesta puhutaan, sen suurempi kertymä on. Esimerkiksi 20 asteen pakkasella sama 1 mm sade vastaisi jopa 7 cm lunta. Eli mitä enemmän pakkasta, sen höttöisempää ja ilmavampaa lumi on. Otetaan tästä tämmönen pieni kasa 10 asteen pakkasessa satanutta höttöistä lunta, jossa on siis paljon ilmaa ja tämä on hyvin tilavaa. Ja painetaan sitä vähän kasaan, poistetaan siitä ilma ja saadaan paljon tiiviimpi kasa. Näin tämä toimii. Tilavuus siis lisääntyy lumessa pakkasen myötä.